Kauppa se kotisohvaa, myöhemminkin ehtii lepään, turhan nenää stressi vetää. Ihan näätä jäädä hyytyy, tai painaa päätä tyynyy. Nyt mennään täysiin, kone käyntiin. Bumka, bum bumka, ei jäädä himaan jumittaa, joten hei, tehdään mitä huvittaa. Missä nähdään, mis on tänään? Bumka, bum bumka, missä nähdään, mis on tänään? Bumka, bum bumka. Hyvä mestaa etsimässä, ja se voi olla vaik heti tässä. Hyvät trendit on ku ässät hihas, joten tässä pihas voidaan sinkoa sinne tänne.